Oikein mukavaa maanantaita ja uutta viikkoa kaikille rakkaille ja armaille channelini katselijoille, seuraajille. Lähdetäänpä maistelemaan. Tai no, minä lähden maistelemaan. Kana BBQ Slicea. Ja videon loppuun myöskin hieman ystävästämme, toveristamme, kolmisilmäisestä pissimutterista pätkää. Iloisia pätkiä. Siitäpä luikahtaa hyvää pikkukuvaa. Kyllä. Kana BBQ Slice. Ei kun maistelemaan. Kun olin pureskelemassa ja makustelemassa, niin pitihän siihen kuorma vai mikä rekka-auto vai mikä lie olikaan tulla häirihtemään meikäläisen. Ja taas tulee auto. Sitten näitä nyt alkaa sikiemään tähän näin, kun minä tähän tuli. Rppulai. Kuulkaas. Kana. Näyttää sieltä taas joku. Kana BBQ. On hyvä. On. Vähän saisi olla tymäkkyyttä kyllä enemmän. Tämmöinen pikainen maistelu. Jos nyt arvosanaa, niin 3/5. Jees. Sitten lähdetään. Tai minä ensin tämän syön ja sitten lähdetään katsomaan Gargantyyniä. Hei. Minä toivotan kaikille oikein mukavaa viikon jatkoa. Ja elokuu alkaa huomenna todellakin. Mukavaa elokuutakin. Ehkäpä tällä viikolla video putkahtelee vielä lisää tai viikonloppuna tai ensi viikolla katsellaan. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin. Morjentes! Tää saldoa 5 € 20 sentin panoksella. Pinkuraiset uamubelit. Näin. Kikaanttuun tsikärväytti 80 sentin laukulla. Ai. Sieltä kärisee. Kyllä. Karkantuun jörkön betsillä. Oi, sieltä 2,5 hunttia.